Olisi parempi Oulussa 8-4. Aika kimuranttien vaiheiden jälkeen jututettavana valmentaja Jani Vatanen ja pelaajista Tiia Leppänen. Jani, mihin ottelu ratkesi? Kyllä siinä pari suurta tekijää oli, että meidän henkilökohtaisia virheisiä, mitkä oli aika isoja tänään, kaveri pisti kyllä sitten tehokkaasti palloa reppuun. Meille ei mennyt ihan yhtä hyvin tänään. Eka erä meillä oli ehkä ei mikään maailman paras, ja sitten tosiaan olihan ne niinku fyysisyydessä meitä paljon elää. Että esimerkiksi sieltä yksi suojaamalla vaan runne munkin ohi, kun siitä vähän vaan mailalla koitin ottaa sitä pelaajaa, että semmosia pääsi tulemaan. Vähän oli semmoista, ei niinkään salibändiä, että tuomerit antoi tänään pelata todella kovaa. Melkein paini alkoi muistuttaa. Välillä rupesi hiukan tunteetkin lämpiä, mutta kyllä ihan hyvä rehti vääntö saatiin aikaiseksi. Oli eri lähteä, kun olisi ollut kotipeli ja nukkunut hyvin ja kotona levännyt, kun oli peli alla ja muutenkin tässä vähän raskas reissu takana. Välillä meni vähän kuumaksi tunnelma siellä pelissä ja sitten tosiaan vähän painia välillä, mutta ihan hyvä vääntö mun mielestä kuitenkin. Mikä siellä eniten tunteita kuumensi? No varmaan se vähän tuli tiukkoja paikkoja ja pari jäähyä tuli aina. Ja kun oli muuten tasoinen vääntö, niin sitten kun tuli semmosia, niin sitten aina vähän kuohahti. Vahvuuksiin joukkueen tekemisellä vähän muutettiin pelitapaa. Lähdettiin antaa kunnon painetta no, joskus puolessa välissä ottelua ja päästiin sitten vielä peliin mukaan. Ja tokan erä viikakymppi olikin, että oltiin kuskin paikalla siinä. Ei saatu sit haluttua kavennusta ja olisi ollut helpompi lähteä kolmanteen erään. Kolmannessa oli ihan hyvä ilmettä ja parani oikeastaan. Että kyllä sitä haluttiin. Tänään keltaiset halusi enemmän. Joukkueena pelattiin mun mielestä ihan kelpo peli. Oli niitä henkilökohtaisia virheitä sitten, mitä tuli. Olisi siellä hyvää. Siellä oli ilmeisesti vähän käyty leireilemässä tossa ja haettu vähän sähinää ja vääntöharjoitteiden kautta sitten aika kovaa fyysistä peliä. Että tänään jäätiin kyllä siinäkin sitten jälkeen. Että en mä heikkouksia lähde. Vähemmän niitä oli kuitenkin kuin meillä. No ei mitään. Mun mielestä meillä oli ihan hyvä drive siinä saatiin päälle. Että joukkuehenki oli hyvä ja mun mielestä kaikki teki siis hyvin töitä. Jakso painaa, vaikka olikin pitkä viikonloppu tässä takana. Pakko nostaa esille sen hieltä sen mahtava rangaistuslaukaus. Että kyllä siinä usein olisi jäätynyt, mutta Senni pisti sisään hienosti. Se, että miksei niitä vahvoja pelaajia henkilökohtaisesti löydy tällä hetkellä, niin semmoisia oltaisi tarvittu, ketkä olisi sitten kääntänyt sen pelin meille. Tänään niitä ei valitettavasti meiltä löytyy. Mutta kokonaisuutena siis tyytyväinen koko joukkueeseen. Miten tämä olisi voinut kääntyä toiseen suuntaan? Vitonen oli ainakin 5 minuutin rangaistus Olssilla pöytäkirjaan nimeämättömästä pelaajasta. Siinä ehkä pallo ei liikkunut ihan riittämiin. Olisi vaatinut kyllä äärettömän hyvän koko vitosen yyveen, että oltaisiin saatu siitä se tasoitettua. En tiedä, miten olisi vaikuttanut pelin luonteeseen, jos oltaisiin lähdetty alusta lähtien antaa kaverille painetta päätulaudasta. Se jää nyt ikuiseksi arvotukseksi. Eiköhän meillä eilen käynyt ihan kohtalainen tuurikin, niin en tiedä, jätettiin varmaan ne kaikki Kajaaniin. Että kyllä me tarvitaan, jos me halutaan näitä pelejä voittaa. Kyllä meillä oli ihan ok paikkoja siinä, ehkä enemmänkin kuin mitä maaleja on tehty, mutta kun ei mene sisään, niin ei mene sisään. Oma peli tänään. Mä nyt lähinnä keskityn siihen, että jaksaisi pelata koko pelin, niin nyt mä jaksoin, niin oli se sitten ihan ok, mutta en mä itse henkilökohtaisesti ole kyllä tyytyväinen vielä mihinkään oikein. Onko olo jo pitkän tauon jälkeen hyvä kuitenkin? No, silleen vähän vaihtelevalla menestyksellä. Seuraavaksi ensi viikonloppuna Sheriffs kotona, vieraissa PSS. Mitä elkeitä näihin peleihin? Mikäli halutaan tavoitella sitä kotietua loppuun asti, niin pitää saada 4 pistettä. Unohtaa tämä peli, ottaa tästä opiksi ja opit. Ja lähteä niiden kanssa sit pistää reppuun ja lähteä niiden kanssa kohti ensi viikkoa. Kyllä mä luotan, että meidän elikat vain liekeissä ihan sama, ketä sieltä tulee.